Siellä ollaan valmiina lähtöön. Ja näinhän se päästy tapahtumaan. Numero 75, eli KP Espoosta RK Racing-tiimin Pemari otti tässä startissa keulla paikan. Edelleen kärjessä, ensin perästä 6:50, eli Alexius Leinonen ja Muro Räikkönen ja puolestaan toisella kolmella Jani Nieminen. Sitten tiivissä läjässähän nämä kaikki tässä ajelee. Tämän vajaan kierroksen verran siis tätä Cardanien G-finaalia ja sieltä se selviää sitten eteenpäin meni. No niin, siellä sitten taas pientä piruettia tehtiin ja katselin myös tuossa lähtötilanteessa, että miten tuon yhden auton perästä rapisee jotain rapaa tuonne radalle. Ja nämä meidän kisapäällikkö Kimmohan se sitten avasi, että juu, kun se kävi äsken tuolla vähän kupeellaan, niin siinä on varmaan joku puskurin väliin sitten jäänyt tuota kirtosoraa, joka tuossa lähtötilanteessa sitten rapisi tuohon lähtösuoralle. Mutta jonkinlainen probleema siellä nyt ainakin kuljettajalla numero 14, eli Mikko Ryynänen on. Hän hyytyy lisälenkille. Kisaa johtaa tällä hetkellä numerolla 9 ajava Lehtinen. Siinä heti perässä Otto Valkonen. Ja sitten numero 75 KP-Espoosta. Hänen reppikapuolesta eturenkaassa näyttää olevan nyt sitten ilman pois. Niin ikään tämä kutonen Alexius Leinonen nilkuttaa itsensä tuolta sitten varikkoalueelle. Se siitä kisasta. Ruutulippu heiluu ja ensimmäisenä tavoittaa numerolla 9 ajava Kuivannolta Volletti Volvoa polkenut Lehtinen. Toisena numerolla 20 ajava Otto Valkonen. Kolman ajovaloja, kisavaloja, lähtövalot sammui siitä ja ei muuta kuin meno. En nyt täältä etäisyydeltä näe, että mikä on tuo kilpailunumero, mutta matka pääsee jatkumaan kuitenkin, mutta onko se, no ensin näytti vähän vaikealta, mutta kyllä se siitä taisi vissiin piristyä. Thank you.
kärjessä. Sitten siinä on 18, 12 ja 9. Se Loveto, Salla, Mäkkylä ja Lehtinen. Aika lailla samassa nipussa. Sitten tuo 165 numerolla ajanut metallimies Tammi Saaresta teki tuossa heti lähdön jälkeen, ekan mutkan jälkeen tuo pienen pyörähdyksen ja näin ollen pitelee nyt sitten hänen huipun paikkaa. Jesse Pakarinen saapuu ruutulipulle ensimmäisenä. Kouvolan moukaritiimin kulkuneuvo ottaa nyt sitten paikkaansa jatkoissa. Siinä perästä 18-12-9, eli Lasse Loveson, Salla Mäkkilä ja Lehtinen. Maaliin saadaan myöskin Romu Pappa sekä Juuso Lilja. Ja sytti valot tuonne tolppaan ja sitä mukaan sammuttinen ja sitten katsotaan, että kuka menee ja missä järjestetään. Pieniä kylkipusuja niin kuin siellä olisi ollut, mutta ei kai noista nyt sit olla millänskään, kun kaikilla kuitenkin pysyy tuo nokka menosuuntaa kohti ja kukaan ei jää sinne Pietareille miettimään, että olisiko pitänyt tehdä jotain toisin. On johdossa tässä erässä, siinä sitten toisena Juri Lappalainen. Tuo Erpohan on tullut tänne Kouvolaan kilpailemaan Nurmijärveltä. Hänen autokantaan pientä jonkin sortin luonteen piirteen mukaan annettu tuo nimi. Levinneet laitteet on sitten kaiken lisäksi vielä tuo tiimi, niin kyllähän siellä sitten taitaa olla pojilla ihan hauskaa, jos kaikki laitteet on levinne ja autotkin on riesoja. Mut mikä siinä? Masokismi, se on harrastus joillekin. Ruutulippu heiluu ja Erpohan se on. Erpohan se on, joka sieltä nyt ensimmäisenä ruutulipulle tulee. Kolme lähtöä tässä vielä olisi. Junioreiden C-finaalin, Superin C-finaali ja Kardaanin C-finaali, jonka jälkeen meillä siis olisi jälleen tauon paikka, joka kestää noin parikymmentä minuuttia. Ja tuon tauon jälkeen. Ja saman tien pois. Nyt mennään, eikö meinata? Ihan justiinsa käydään siis pienen tauon pariin, joka kestää noin parikymmentä minuuttia ja sitten jos koskaan kannattaa käydä tuolla kioskilla hakemassa itselleen kisa-teepaita. Rockiralli-teepaita pitää sisällään päivämääriä, jotka siis mainostavat tämän kesäkauden osakilpailuja. Ja tuolla paidalla on toki muutakin arvoa kuin vain tuo mainostus ja lämpimän muiston omaaminen. Sillä on arvoa huomenna aamulla myöskin lippuluukulla, sillä tuota päällä olevaa kisa teepaitaa portilla vilauttamalla pääsee sitten ilmaiseksi sisään seuraamaan huomisia ajoja. Siellä nyt kolmonen ja 52, Asse ja Pati Hinen. Tällä hetkellä tuo kahden kärki.
Kannonjärven kulkukollien rotolla. Saa Aksen käsittelyssä sen verran mukavaa kohtelua, että sieltä lohkeaa jatkopaikka. Niin ikään numerolla 52 ajanut Pinkki Racingin hävittäjä. Kuljettajanaan Pasi Hines ottaa paikan jatkoista muille vastaanottamaan näitä B-finalisteja. Siellä rämmälee lentelee ensimmäisessä mutkassa. Yhdeltä autolta matka katkisi siihen, keltainen lippu heiluu. Aika pahasti jäi just aika lailla keskelle tuota ajoväylää. Kuljettaja sieltä siirtyy sivummalle. Ja kilpailu kuitenkin edelleen jatkuu. Kärkipaikkaa tällä hetkellä pitelee Kannonkoskelta saapunut Akse rotolla. Hän kurvailee ja sieltä on tainnut konepeltikin häipyy vähän syrjemmälle. 81 siinä sitten oli seuraavana Mikko Villa. Ja siellä ekasta mutkasta otetaan jälleen varovasti, kun kerran keltainen lippu heiluu, niin silloin täytyy hidastaa vauhtia, eikä saa puroa eroa edellä olevaan kiinni. Heinolan Mikko Koskinen toisenkin kierroksen jäljiltä vielä keula paikalla. Yksi kierroshan tätä Kardanin B-finaalia vielä ajetaan. Ja silloin vaikuttaisi Koskisen Mikolla olevan asiat aika hyvin. 81 ja 192. Eli Mikko Villa ja Tessa Lehto kutsuttiin seuraavan sijaan. Näistä karraneistahan nyt siis seuraavaan finaaliin nousee ykkönen, kakkonen ja kolmonen. Ja se seuraava finaalihan on siis A-finaali ja viimeinen finaali Kardanin osalta. Rinne Racingin Lahden Romu Ford kuljettajanaan Mikko Koskinen ottaa paikan A-finaalista. Niin tekee myöskin numerolla 81 ajava Mikko Villa sekä numerolla 198 ajanut Vesa Lehtokumpu. Anteeksi, ei lisälenkillä. Valitukset Hannu Hietapohjalle. Ja hänkään ei niitä kuuntele. Tasainen. 54 ja 45. Toni Laitinen ja Jyväskyläläinen. Täytyy Volvoaan
ekan kierroksen päätteeksi vielä oikein parilla renkaalla ja hetken aikaa joutui tässä nieleskelemaan, että palautuuko takaisin neljälle vai tuleeko sitten kylkimyyry tuonne radan pintaan. Kovasti lantan mutka taas pöllyää. Siellä tänään aiemminkin ollut muutamia hetkiä, jolloin näkyvyys on ollut todennäköisesti aika heikko. Mutta tietysti kastelu aina auttaa näin, mutta ehkä tänään nyt ei enää tarvitse kastella, kun viimeinen kierros alkaa justiinsa. 4. Kyllä tuostakaan mitään käsitystä, että kuinka paljon kaukaan tällainen Kangasniemi nyt sit mahtaa ollakaan. Mutta näillä näkymin Kouvolasta sinne Kangasniemelle voi ihan iloisin mielin kyllä palailla. Ruutulippu heilahtaa ja Kangasniemelle lähtee sitten se korkein pysti Kardaanien finaalista. Ja seuraavaksi palkitaan Juha-Pekka Jyväskylästä. Kolmanneksi tulee Sami Sarvaala Halkialta. Neljänneksi numerolla 170. Ajanut Ville Järvelä. Ja sitten oli vielä tuo 198 eli Vesa Lehtokumpu. Ja lopulta vielä tuo ensimmäinen kukko Espoosta saatiin.